Se mitä me tänään me kuvataan tämmönen laadukkaampi vaakavideo. Moro! Tänään me lähdetään kuvaamaan video semmoseen paikkaan, mitä mä ootan ihan todella paljon. Ei oo mikään ihan perinteinen paikka, missä tänään kuvataan. Kaikki alkoi siitä, kun jokunen viikko takaperin pukkasin someen arvonnan, missä halusin arpoa jollekin yritykselle videon ja sinne sitten osallistui paljon erilaisia yrityksiä. Kaikki oli tosi mielenkiintoisia, mutta sen arvonnan voitti semmonen kuin Korrekti Koira. Jos mä oikein on käsittänyt ja oikein on tutustunut ja tehnyt ennakkotyöni, niin kyseessä meillä on siis yritys, joka kouluttaa koiria. Ja tänään on se päivä, kun mä menen toteuttamaan tämän arvonnassa sovitun videon. Tää on niin mielenkiintoinen juttu, koska mä perehyin jonkun verran tähän kyseiseen toimintaan ja tutustuin yrittäjään ja soiteltiin ja sovittiin ja kaikki vaikuttaa niin hyvältä ja mielenkiintoiselta. Meillä on tänään 3 koiraa siellä. Aivan mieletön juttu. Lähdetään katsomaan, mitä me keksitään. Ja tää sijaitsee siis Alajärvellä, eli meikäläisen kotipaikkakunnalla. Laitetaan vyöt päälle ja lähdetään hakemaan kaupasta vähän vauhtia tähän päivään. Kaikki kamerakalusto, valokalusto, kaikki mulla löytyy autosta. Ai että, on niin nätti päivä muutenkin. Täällä on erittäin hieno keli ja kesä tulee kovaa vauhtia. Ja mulla on semmonen fiilis, että mä pääsen tällä videolla auttamaan tätä yrittäjää ja yrityksen niin kun ulostuonnissa, ulosannissa, niin pääsen sitä vahvistamaan ja auttamaan. Ja mulla on tosi semmonen niin kuin odottavainen fiilis tästä, koska musta tuntuu niin kuin ihan selkeästi siltä, että mulla on paljonkin annettavaa ja erilaisia ideoita tähän hommaan. Ja yrittäjällä samoten. Ja se on aina todella mukava kuulla, että siellä on innokas yrittäjä. Mikä parasta, niin me ei lähdetä tekemään mitään nollista, vaan yrittäjä on todella hyvän pohjan tehnyt jo omaan someen. Siellä on aivan mielettömän hienoja kuvajulkaisuja, löytyy vähän videojulkaisujakin ja siellä on niinku selkeästi otettu jo asiasta koppia. Eli mitään ei lähdetä nyt tänään tekemään nollista, vaan osaamista ja intoa ja niin kuin asioita löytyy jo paljon entuudestaan sieltä itsessään yrittäjältä, mikä on todella hyvä lähtökohta. Se mitä me tänään me kuvataan tämmönen laadukkaampi vaakavideo. Sitä on kiva katsoa semmoisen ihmisen, joka ei aiheesta välttämättä paljon tiedä, mutta on tosi kiinnostunut. Tai semmoisen, joka tietää jo aiheesta paljon ja on myös kiinnostunut. Ja mulla itsellä on silleen, että vaikka mä en alasta hirveästi ymmärrä, niin mua kiinnostaa hirveästi. Mä haluan päästä tutustumaan enemmän ja sinne pääsenkin nyt tutustumaan enemmän. Ja ennen kaikkea se, että mitä kaikkea me keksitään, jos me sovelletaan niin, että mä heitän siihen omia kuvauksellisia näkökulmia ja hän tuo siihen sitten niin kuin puheosuudet ja muut asiat, mitä mä en ehkä osaa huomioida siitä toimialasta, niin aivan mieletön juttu. Innolla ootan. Katsotaan minkä verran mä pystyn täältä kuvaamaan, koska mä haluan myös samaan aikaan olla tehokas ja haluan, ettei mene semmoiseksi pööpöilyksi. Niin katsotaan minkä verran mä saan tähän matskua kuvattua, mutta pyrin saada kuvatuksi mahdollisimman paljon. Niin saahan tästä tämmönen kiva muisto ennen kaikkea itselle, mutta sitten muillekin mahdollisesti kiinnostuneille tämmöisistä videotuotannoista tai näistä, että mitä tää niinku tarkoittaa käytännössä ja näin poispäin, niin haluan samalla innostaa ja rohkaista muita yrittäjiä olemaan yhteydessä ja kyselemään innolla ja mä sitten vastailen kaikille mahdollisimman nopeasti ja parhaani mukaan kaikkiin kysymyksiin liittyen ja luonnollisesti sitten haluan olla myös tosi monessa mukana tekemässä ja auttamassa, koska se on se, missä mä oon parhaimmillani. Ollaan kuulolla. Ottakaa meikäläisen nettisivujen kautta yhteyttä ja lukekaa vähän mun toiminnasta lisää osoitteesta paavonenonen.com. Ja nyt kaupasta vähän sitä energiaa tähän päivään ja sitten lähdetään kahtomaan tossa. Kello alkaa olemaan sitä luokkaa, että ollaan kohta pelipaikoillani. Ne, jotka siitä nyt osaa useamman tällä hetkellä. Joo, hyvä. Vahtistainen osaa aikaiseksi. Joo, se on. Välillä oikein aikaa, mutta Minkä verran vaan tästä ei tarvitse olla. Paikan päälle päästy, filmi pyörimään ja lähdetään katsomaan, mitä kaikkea saadaan keksiä.
Ai että, nyt meillä on video kuvattu. Hirveästi en kerennyt tähän pätkälle selittelemään, koska meillä oli tosi hektistä tuossa. Meillä oli 3 eri koiraa siinä käymässä ja jokaista yksitellen kuvattiin vähän erilaisia asioita, mikä meillä huutaa. Ja sitten kuvattiin vähän puheosuutta siihen ja meillä on aika kiva video kyllä nyt tossa tulossa. Ja sitten käytiin vähän pihalla kokeilemaan. Ja meillä on erittäin kiva video on tulossa tästä. Oli erittäin tehokasta toimintaa, tommonen 2,5 tuntia. Ja aikaan nähden niin saatiin todella hyvin ja todella paljon aikaan. Ja ootan innolla, että pääsen materiaalit editoimaan. Ja tossa on paljon kuvitusta, mitä kaikkea siellä tapahtui tossa, kun touhuttiin. Mulla loppuu tästä kamerasta akku, mutta se ei haittaa. Mä laitan tähän videon loppuun vielä valmiin lopputuloksen. Mä luulen, että tää nyt ei tämän videon kannalta ole mitenkään oleellista, että editointiprosessia ollaan erikseen kuvaamaan. Ja mä laitan tähän valmiin lopputuloksen. Me suomalaiset rakastetaan koiria. Ne on meille perheenjäseniä. Joskus arki koiran kanssa saattaa kuitenkin käydä kuormittavaksi. Moni haaveilee lisääntyvästä liikunnasta, rennosta lenkkeilystä ja iloisesta yhdessäolosta. Silti lenkistä saattaa tulla se päivän stressaavin hetki. Hihna kiristyy, ohitukset jännittävät tai koira saattaa reagoida kaikkeen ympärillä tapahtuvaan tosi voimakkaasti. Vaikeita tilanteita voi tulla vastaan myös hoitotoimenpiteissä ja muissa arjen tilanteissa. Tietoa kouluttamisesta on nykyään paljon. Silti juuri oman koiran kohdalla voi olla vaikea tietää, mitä tulisi tehdä, tai miten aloittaa alusta, kun samat tilanteet toistuvat. Ja joskus oma aika ei riitä, tai jaksaminen on jo niin koetuksella, että tarvisi vähän apua tai uuden suunnan. Tätä varten olen luonut valmennuspaketin nimeltään Uusi alku. Se on intensiivinen harjoitusjakso, jossa alkukartoituksen jälkeen työskentelen itse koiran kanssa tavoitteellisesti. Harjoitukset voivat tapahtua koiran omassa ympäristössä, lenkkipoluilla tai muussa sovitussa paikassa. Omistaja voi itse olla harjoituksissa mukana tai ottaa hengähdystauon. Harjoituksista toimitetaan raportti ja videokoosteita, jotta näet, mitä me treenataan ja miksi. Harjoittelu tapahtuu aina koiralähtöisesti. Prosessin aikana rakennamme uusia toimintamalleja sekä omistajalle että koiralle. Siirrämme opit luontevalla tavalla teidän arkeenne. Yhteistyö koiran kanssa paranee ja mikä parasta, voit tuntea, että te selviätte tästä yhdessä. Kiitoksia paljon arvontaan osallistuneille. Oli hauska toteuttaa, oli hauska huomata, että siihen useampi yritys innostui. Tehdään ensi kerralla vielä isompi arvonta. Lupaan, että näitä arvontoja on tulossa kyllä lisää, aivan ehdottomasti. Ja kiitoksia Korrektikoiralle sinne yrittäjän suunnalle. Meillä oli aivan mielettömän hyvä ja tehokas päivä. Ja tykkäsin ehdottomasti siitä, miten ammattitaitoinen ja tietoa ja osaamista oli paljon ja koiran käsittely oli luonnollisesti ihan tasolla. Meillä oli hyvä päivä, tehokas päivä ja en tiedä mitä tähän voi muuta enää sanoa. Jos videopuolen asiat kiinnostaa, oot videota vailla, yritys on videota vailla, juhlat tulossa, valokuvaajaa tai videokuvaajaa ei ole vielä löytynyt, niin käy tutustumassa meikäläisen toimintaan osoitteesta pautonenonen.com. Sieltä löydät pikkusen lisää speksiä mun jutuista ja pyrin sitä sivua päivittelemään, että tiedot on ajankohtaisia ja mielenkiintoisia ennen kaikkea. Tämmönen pätkä. Mä katson mitä mä saan tästä höysteltyä kasaan, mutta mä luulen, että tästä nyt ihan kiva tämmönen mielenkiintoinen video tuli. Seuraavaan kertaan.